Joo, ei se toimi. Enkä mä ymmärrä, että tuo mun kamera näytti väärtepäin sitä kuvaa. Se kai pitää mennä korjaamaan ennen kuin sen näkee, lukee. Nyt sinne yhdelle ovelle. Joka oli tämä. Ei. Miksi mä tipuin tosta noin? Taas. Ei sinne alastanut jäädä mitään ove. Mä toivon ainakin. Taitaa olla luokkarakennus. No tossa on nyt ihan selvästi jotain koodikirjoitusta. Onks tää jotain koodikirjoitusta, jota mä en vaan tunne? Vai onks tää tän pelin fetsin tekemää omaa koodikirjoitusta? Mulla ei nyt oo yhtään hajua ton asian kanssa. Tässä on ainakin ovi. Tiedätkö tänne vielä jotain? Ei jääny. Okei, mennään tänne oveen. Järjestelmällisesti pitää tutkia nämä paikat, ettei jää varmastikaan mitään tänne. Jös, arkku. Avain. Jös, päästään avaa se yksi ovi sieltä, niin vihdoin päästään eteenpäin tässä videopelissä. Au, oh, ja sitten tää on tutkittu. Voidaan mennä tänne ylös hakemaan toi. Kuutio! Vittu, se oli lähellä. Oliko tää tässä? Ilmeisesti. No. Ei käytäs mua auta, kun et mennään takaspäin. Muut ovet. Anteeksi. Haukotutti. Muut ovet. Ai! Joo, peli ei hypännyt. Pelin vika. Muut ovet. On taidettu avata jo. Tuossa on tommonen salaluukku. Ja kato, se avautuu tälleen oikein. Okei, eli pitää muistaa, että tuolla kaupungissa olisi 32 vaativa luukku. Ei oo enää joulukalenteri satan. Ja täällähän oli näitä paikkoja. Tuolla missäs täällä oli se paikka, mistä mä puhuin, että siellä tarvitaan avaimia. No toi on ainakin... Niin tonne mun piti mennä alunperin. Pitää Niin olisiko se tuolla alhaalla sitten, koska... Joo, se taitaa olla tuolla alha, kun se vesi pitäisi saada alaspäin. Ei täällä muutakaan reitti oo. Toi vie sadekaupunkin. Kuka on tuolla takana? Ei. Missä on sadekaupunki? What the fuck? Missä on sadekaupunki? Oh well, tonne pitäisi päästä, mutta täältäkin... Mikä näistä luukuista se olisi? Toi retrokaupunki. Tuolla mä kävin, se ei ollut toi. No se on pakko olla tämä. Ellei se ole... Mikä toi takana? Okei, se on toi. Okei, ei. Vai olisiko se toi luukku? Se on toi luukku. Ai. Tänne! No, ei sit pääse hyppäämään. Ei tästäkään. Eli se yllättänyt. No, ei se yllättänyt. Noin. Nope. Mikäs sä oot? Mihin sä muuta oikeesti viet? Mun kurkka. Täälläkin pitäisi olla joku ovi. Oh vittu, toi oli lähellä. Okei, mennään takas. Eli toi. Ovi. Mä en oo varma kerroaks meidän, mutta... Ai, saatana! mun pitäisi mennä tossa varmaan 12 jälkeen verkkokauppaan. Ostamaan uusi pelihiirimatto. Tällä kertaa mä otan ton... Menikö se? Joo. Ostan ton... Setserin. Oliks se? Seetser. No anyway, semmonen musta. Koska... Tää mun nykyinen, niin tää ei oikein ota tota mun hiirtä, kun siinä on tommosia... Siinä on semmonen kuvio. Ja mä pahoin pelkää, kun mä vähän heiluttelin sitä hiirtä siitä kohtaa, että... Se ei tykkää niistä kuvioista, mitä siinä on. Ja muutenkin toi on niin paljon kulunut
Että hyvin mahdollista, ettei hiiri oikein toimi sen takia. Meinaa testasin valkoisella alustalla sitä, niin eli tuolla mun pöydällä se on valkoinen alusta, niin siinä se toimi mun hiiri moitteettomasti. Eli pitää mennä ostamaan uusi peli, hiirimatto siis. Ja tää oli just se paikka varmaan, mitä mä katsoin. No on täällä muutakin luukkuja avattavana, että tää on nyt yksi niistä. Pitää mennä ostaa uusi sen takia. No! Vittu siis, jos sä olisit ollut lapion tosta otettu. Okei, tossa on joku halkeama. Missä on pommei? Okei. Niin täällä on luukko, jota mä en saa auki. Tai en saa siksi auki, koska tossa on pommi. Räjää. Jes, kiitos. Mikä toi ääni oli? No, kato se meni. Missä täällä oli se toinen, se iso halkeama? Tossa noin. Tässä luultavasti me tarvitaan vähän enemmän pommeja. Ei tarvinnutkaan. Ja syvemmälle vaan jatketaan. Miksi mä en päässyt häkkiin? Tuolla on pommi. Pommi tänne! Oh god, ei osu. Okei, se otti silti sen. Täh? Okei. Okay. Mä tajusin toi. Ui hitto, mä seivas. Pelastin itten. Mä käräytän ton. Mä tajutan idean. What the? Ei se yläty siitäkään. No. Joo, mä tajun tän idean, eli mun pitää käyttää kameraa. Kun mä heitän tohon pommin, mä käännän kameraa, ja sit se pum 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 pum. Sen jälkeen mä hyppään tosta kerran ja pääsen tonne ylös. Joo, mut tähän väliin pikku BRB. Noniin, jatketaas. Saatto näyttää kyllä aika tyhmältä, meinaan. Hellet, noniin, pieni BRB, ja sen jälkeen niinku pöö. Nyt jotenkin pitäisi päästä nopea tästä näin. Noin. Miks toi kamera heittää tolle? Tipu. Mitähän noi siniset palikattu? Ai niin, ne oli nyt anti-cubesee. Joo no. Ei yhtään haju, että mitä niille pitää tehdä. Miks mä lensin tonne? Joo, se feilas, niin... Mennäänkö tonne? Mä en jaksa tonne ylös mennä, tai no siis ei jaksa siis... Että mä unohdan tota noin. Brää! Tää jatkuu ihan helvetin syvälle. Täällä on avainpaikka. Eikö täällä on arkku, ei avainpaikka. Ja miten mä ton saan räjätä tostana? Fails. Toskee joku paikka. Vittu, tuosta tuli kuutio. Tää on kyllä aikamoinen paikka. Kunnon kaivosmeininki. Mitähän toi pitää, kun pitäis kääntää? Eikä niinku vasemmalle. Okei, eli se pitää kääntää vasemmalle koko ajan.
No. Ja ne ei nähtävästi palaa takaisin, jos mä oon onnistunut siinä tolleen. Joka on hyvä. No, just toiseen suuntaan olisi pitänyt kääntää. Avain! Sekin olisi hienoa, jos tuommoisen arkun pitää saada avain. Tai arkusta niin kuin saisi avaimia. Ja sen pitää avaa avaimella. Sitten pitäisi vaan tuntea itsensä aina voittajaksi. Ah, okei. Okay. Nää rappuset on niinku tuohon vaan tarkoitettu. Eli tää oli tällainen huone. Ja täällä ei enempää ole. Kurkata nyt vielä tänne alas. Joo, siellä ei oo mitään näitä. Arkku ei pysty siirtämään. Joo, tää oli tässä. Ovi on missä? Tuossa. Sitten ylös vaan. Kohti korkeuksia. Up kohti korkeuksia. Vittu se oli, kun kuussa hyppäis. Ja fails. Ei. Fuck! Okei, toi on vähän monimutkaisesti. Pitääpäs nyt testata tämä. Eli tohon mä heitän yhden... Ai, tuollakin on pommi, okei. Eli mun ei tarvitse tehdä tota noin uudestaan. Hyvä. Hyvä, hyvä. Se ei kääntynyt. No nyt. What? Joo. Eli... Heitetäs tohon pommi. Fails. Ah, okei, okay, niin se... Mä en oikein tiedä, millä logiikalla toi pysyy tossa noin. Miten sitä nyt pitää tehdä? Jotenkin mun pitää saada pommi pidetty tässä näin. Sitten räjätän pam pam, pam pam pam, pam pam pam. Pam pam. Joo, okei, okay, eli vaan vasemmalle, vasemmalle, vasemmalle. Jos hyväksyis ottaa sen pommi. Ja mitä nyt tapahtuu? Pelin grafiikat tuo ope. Joo. Kysin pitää vähän hypätä. Se oli lähellä. Nää tänne. Pommi pois! Ai jaa! No toi oli vähän tuuri. No. Toimi! No okei, toi oli suunniteltu juttu, että tossa ei nyt oikeesti ollut mitään, että mä vaan huijasin teitä. Mä oikeesti noin nopea vaan oon, että mä heitän pommin tohon ilmaan ja se räjähtää tolleen vaan. Aika nice. Oli vaan skilliä. Hiljaa. Ja täältähän saatiin suoraan yksi kuutio. Montohan meillä on? Meillä taisi olla 19 jo. Plus antikki 20 jo. 23, no ei hirveesti enää tarvita. Mennäs tästä näin. Täällä ei tainu olla mitään. No eipä sitä enää kattoo. Toivotaan, ettei olla. Tänne päästä. Minne suuntaan me mentiin? Niin tuolla oli toi ovi, joka on lukittu. Mä voisin mennä sinne saman tien. Eli tonne pitäis päästä, mutta mitä mä sinne pääsen? Toi ainakin sata, että mä hyvin vahva siitä, koska mä muistaisin, että se sato, koska se oli hautausmaalla. Niin hyvin mahdollista, että se on toinen huono. 1 + 1 = 2. Jep, tämä huone juuri. Täällä oli näitä välkkyviä palikoita. Ui, ei ei ei. No. Oisit voinut edes kuolla tohon kohtaan. Urdur. Otin varman päälle, en halunnut, että tipun tosta noin. Meneekö tänne oikeaan paikkaan? Täällä oli tää kääntyvä luuranko. Väärä. Väärä suunta.
Takaisin päin. Tuolla on ovi. Ja se on siellä. Pitikin olla noin tyhmä. Luuletko, että se on tuolla ylhäällä? Mulla on kaksi avainta, joten tuolki on avain muuten. Onks mä hakenut sen? Mites tästä päästiin? Ai niin, näiden puita pitkin taisi olla. Nope. Ei ku... Oho, mä yllätyin itekin, että siinä oli tommonen palikko. Mä ois huomannut sitä. Niin hyvin piilotettu. Onks se tuolla ylhäällä käynyt? On käynyt. Mene vaan. Nonni. Just tämmönen niinku huone, mitä mä en tykkäis saada. Miljoona ovea. Miljoona ovea. Hetkonen. Mikäs sä oot? Ah, kirjoitusta. Mä oon kurkkaan nopea, että... Niistä ei pääse. Okei, käydään näin järjestyksessä. Eli eka tämä. Nytten tämä. Aha. No, käydään silti järjestyksessä. Täällä on pakko olla jotain. Mm-hmm. Eli samasta ovesta ei pääse enää samaan paikkaan. Ne vie randomisti jonnekin. Niinkö? Joo. Hienoa. Viekö näistä mikään huone mihinkään? Täällä on yksi huone. Yksi huone, joka vie jonnekin. Eli vaan rohkeasti testaa jokaista ovea, että mihin ne vie. Kokeillaan tota ovea vielä, jos se vaikka valaisis. Ei. Mä luovutan. Tää on mahdoton. Mä en ymmärrä tästä mitään. Tohon on joku semmonen ylös, alas, vasen, oikea, alas. Jotain. Pakko olla. Mihin toi ove vie? No mä en oo kyllä kaikkiin näitä huoneet käynyt. Eli hyvin mahdollista tää ovi, mikä täällä on. Vitun haukotus. Jää jonkin secret-paikkaan. Mihin mä en oo ikinä mennytkään. Vie johonkin hyvään paikkaan, please. Jos täällä mä en ainakaan käy. Toi oli muuten iso räjähys. Saatan, pitää kohta lähteä. Vielä vähän aikaa pitää pelata. Jäädy koukkuun tähän näin. Mä haluan vielä kurkkaa, mitä ton oven takana. Tän oven takana. Sitten mä pääsen tänne toiselle puolelle. Hyvä. Ui, tossa oli lähellä. Tipuin melkein. No niin, siinä on ovi. Jos mä jätän tän tähän kohtaan. Mä jatkan tätä fetsiä taas jossain vaiheessa. Nyt on taas kuvattu aika monta tuntia. Varmaan tunti 30 taisin kuvata tätä näin yhteen putkeen. Jees. Vaikka kyllä mietin aika paljon jo jossain kohdissa todellakin pitkään. Esimerkiksi se ovikohti enää. Mä aloitin Excel 80, jatketaan Fetsin parissa taas lähiaikoina. Se on morjesta moi.